Hyvää tiistai-päivää kaikille teille, jotka olette siellä toisella puolella kameraa katselemassa ja seuraamassa. Tässä on taas viikoittainen hartaus täältä Turun kristillisen raittiusseura Kristikan juhlasalista, joka tuottaa kristinusko.fi. Voit osallistua tähän hartauteen ottamalla kantaa esittämällä kysymyksiä, esimerkiksi tuolla meidän Facebook-sivulla kristinusko.fi tai Twitterissä hashtagillä kristinusko. Tämän päivän aihe, joka on noussut sydämelleni, liittyy jossakin määrin siihen aikaan, jota eletään, eli jouluun. Monissa kristillisissä traditioissahan joulua edeltää, niin kuin hyvin tiedetään, niin sellainen asia kuin pieni paasto. Ja se asia, josta oikeastaan haluankin tänään puhua, niin on paasto. Nimittäin joskus kuulee opetettavan sillä tavalla, että kun ihminen pidättäytyy ruoasta ja paastoa riittävästi, niin se jollakin tavalla aivan kuin boostaa sitä hengellistä olemusta sitten siten, että yhteys Jumalaan tulee vahvemmaksi. Ja näin ruoasta kieltäytyminen tai jostakin muusta asiasta kieltäytyminen sitten jollakin tavalla tuottaa hengellistä hyötyä ja hedelmää. Äkkiseltä ajatellen tietenkin kuulostaa ihan hienolta, vaikka siellä onkin Raamatussa sellainen kohta Uudessa testamentissa, jossa fariseukset kysyvät Jeesukselta, että miksi Jeesuksen opetuslapset eivät paastoa. Ja paastominen muutenkin Uudessa testamentissa on aika mielenkiintoinen teema. Me tiedetään esimerkiksi tänä päivänä se, että sen aikaiset fariseukset paastoivat vähintään 1 päivän viikossa. Ja jos halusi oikein kerätä pyhyyttä elämäänsä, niin sitten paastos 2 päivänä. Ja heillä oli sellainen ajatus, että kun tällaista itse kieltäymystä harjoittaa enemmän, niin mitä enemmän sitä harjoittaa, niin sitä pyhemmäksi ihminen tulee. Jeesus opettaa paastosta jotakin muuta. Hän sanoo muun muassa opetuslapsista, kun häntä kysytään, että miksi ne opetuslapsensa eivät paastoa ja syövät kaiken päälle vielä pesemättömin käsin. Niin Jeesus sanoi, että eivät hän häävieraat voi paastoa niin kauan kuin sulhanen on heidän kanssansa. Se oli yksi mielenkiintoinen kohta, jossa tämä paastokysymys tulee näkyviin evankeliumissa. Nimittäin kun on tämä kirkastusvuoden kokemus, jonka jälkeen sitten Jeesus niiden 3 läheisimmän opetuslapsen kanssa laskeutuu alas vuodelta ja tulee keskelle sellaista tilannetta, jossa hänestä erossa olleet, eli ne opetuslapset, jotka oli jäänyt leiriin niin sanotusti odottamaan, että Jeesus käy kirkastusvuodella ja sitten tapahtuu ne asiat, joista evankeliumi meille kertoo. He tulevat sitten takaisin ja kohtavat tilanteen, jossa on isä poikansa kanssa ja hölmistyneet avuttomat opetuslapset. Oli yritetty parantaa kuunvaihdutustautia sairastava poika, jonka henki heitti välillä tuleen ja välillä veteen yrittäen surmata hänet, niin kuin pojan isä kuvasi tilannetta. Ja nyt tapahtui jotakin erikoista. Jeesus nimittäin parantaa pojan. Ja sitten kun opetuslapset kysyvät häneltä, että mestari, miksi me emme kyenneet parantamaan häntä? Niin Jeesus sanoi sitten heille, että tämä laji ei lähde muuta kuin paastolla ja rukouksella. Nyt voidaan sitten kysyä, että no missä välissä Jeesus siinä sitten paastosi? Ja luonnollinen vastaus on tietenkin, että ei Jeesus siinä tilanteessa paastot ollenkaan. Vaan Jeesuksen elämä itsessänsä oli paastoa. Ja mitä tarkoitan tällä, niin viittaan siihen, mitä Jumala itse sanoo paastosta Jesajan kirjan 58 luvussa, jossa hän muun muassa toteaa tällä tavalla. Kun ihmiset kysyvät, että miksi sinä et huomaa, kuinka me paastomme, etkö näe, kuinka me kuritamme itseämme, niin Jumala vastaa, että näin kyllä, paastopäivänäkin te ajatte omia etujanne, te ahdistatte niitä, jotka raatavat puolestanne, riita ja katkeruutta teidän paastonne tuottaa raakoja ja nyrkin iskuja. Te ette enää pidä sellaista paastoa, joka kantaa rukouksen taivaisiin. Ja sitten Jesaja jatkaa tässä kertoa, että minkälainen on paasto, joka kantaa rukouksen taivaisiin. Tuollaistako paasto minä teitä odotan, tuollaista itsenne kurittamisen päivää, sitäkö, että te riiputatte päätänne kuin rannan ruoko. Pukeudutte säkkivaatteisiin, makaatte maan tommossa, sitäkö te kutsutte paastoksi, Herran mielen mukaiseksi päiväksi.
Toisenlaista paastoa minä odotan, että vapautat syyttömän kahleista, irrotat ikeen hihnat ja vapautat sorretut, että murskaat kaikki ikeet, murrat leipää nälkäiselle, avaat kotisi kodittomalle, vaativat alastuman, kun hänet näet, etkä kahdattele apua tarvitsevaa veljäsi. Silloin sinun valosi puhkeaa näkyviin kuin aamunkoi, ja hetkessä sinun haavasi kasvat tumpeen. Vanhurskaus itse kulkee sinun edelläsi, ja Herran kirkkaus seuraa suojanasi. Ja Herra vastaa, kun kutsut häntä, kun huudat apua, hän sanoo, tässä minä olen. Jos hävität sorron ikeen keskuudestasi ja lopetat sormilla osoittelun ja pahat puheet, jos annat nälkäiselle omasta siellä ravitset sen, joka kärsii puutetta, niin sinun pimeyteesi koittaa valo. Ja yön varjo muuttuu keskipäivän kirkkaudeksi, ja Herra on alati ohjaava sinua. Aavikon paahteessakin hän elvyttää voimasi ja vahvistaa jäsenesi. Sinä olet kuin vehmas puutarha, kuin lähde, jonka vesi ei ehdy. Tämä on oikea paasto. Eli jos me ajatellaan, että mikä on se ydin, mikä täältä nousee, se perusperiaate. Minkä takia me voidaan sanoa, että Jeesus eli koko elämänsä paastossa. Jeesus itse asiassa paastosi silloinkin, kun hän oli aterialla, jos fariseus Simonin kodissa tai Sakkeuksen luona. Mutta se paasto, jota Jumala odottaa meiltä, ei suinkaan ole viime kädessä sitä, että me kieltäydytään ruuasta, että me teemme itsestämme kuria ja yritämme esittää sillä tavalla jotakin erityisen pyhää miestä. Vaan kysymys on siitä, että meidän tulisi oppia elämään, niin kuin Jeesus sanoo opetuslapsestakin, että kun mestari, sulhanen menee pois, niin hänen opetuslapsensa kyllä paastoavat. Ja silloin kysymys on samasta paastosta. Nimittäin opetuslasten tilanne muuttui radikaalisti. Jos ajatellaan tilanteen, jossa Jeesus on opetuslasten kanssa, niin se pelkästään Jeesuksen läsnäolon tuoma riemu vaikutti sillä tavalla heissä veljellistä ystävän rakkautta, että heidän suuri ilonsa oli viettää aikaa Jeesuksen kanssa, jolloin ne asiat, mitä Jeesus halusi, että tapahtuu, tuli tehtyä aivan itsestään. Mutta kun Jeesus meni pois ja Pyhä Henki tuli tilalle, niin opetuslapsetkin joutuvat aivan uuteen tilanteeseen. Heidän oli opittava paastoamaan, eli luopumaan oikeudestansa itsekkyyteen, oikeudestansa ajatella ensin minua. Heidän oli opittava Kristuksen kaltainen elämä, ja Jeesus sanoi itsestänsä, että poika ei voi tehdä mitään muuta kuin mitä hän näkee isän tekevän. Hän korostaa sitä, että hän on tullut tähän maailmaan tekemään lähettäjänsä tahdon, ja hän tekee sen ilolla. Eli isän tahdon tekeminen oli Jeesuksen, Kristuksen suurin ilo. Ja nyt hän sanoo, että samalla tavalla kuin isä on lähettänyt hänet, niin hän lähettää meidätkin. Ja se todellinen paasto, joka pitäisi tulla uskovan elämään, on se, että meidänkin elämämme tärkeimmäksi asiaksi tulee se, että me teemme meidän lähettäjämme tahdon, emmekä omaamme. Ja siitä on itse asiassa Jesajan kirjan tekstissäkin kysymys, että ihminen paastoaa omasta itsekkyydestänsä, oikeudestansa pitää kiinni siitä omasta hyvinvoinnistansa ennen kaikkea ja ennen kaikkea muita. Eli että ihminen luopuu sellaista minulle enemmän, minulle asenteesta, jossa ihminen saattaa, niin kuin fariseukset aikanaansa, kulkea nokka pystyssä kärsivän ohi sen takia, koska koki olevansa niin pyhä mies, ettei kerta kaikkiaan voi koskea edes verille lyötyä ihmistä, joka on tien ohessa. Niin kuin Laupia Samarilaisen kertomus kertoo meille. Uskonnollisuus orjuuttaa ihmisen. Uskonnollisuus sanoo, älä maista, älä syö, älä kosketa. Sen sijaan usko vapauttaa meidät itsekkyyden vankilasta tekemään meidän lähettämme tahdon. Ja silloin meidänkin elämämme muuttuu sellaiseksi, että se on jatkuvaa paastoa. Se on elämän paastoa, joka tuottaa silloin meille, niin kuin tässä Raamatun paikassa Jesaja meille kertoo sen, sellaisen voiman, että kun me rukoilemme Herraa, niin meitä myöskin kuullaan. Silloin on mahdollista tulla kirkastusvuodelta alas laaksoon, kohdata kuunvaihdustautinen, kumartua hänen viereensä,
koskettaa ja parantaa. Niin, että jumalallinen rakkaus murtautuu inhimillisiin laaksoihin, sinne missä ihmiset kärsii, sinne missä ihmiset on alastomia, siellä missä ihmiset näkee nälkää, siellä missä ihmiset on toisten ihmisten itsekkäiden tekojen taakoittamia. Tulee sinne, astuu heidän synkkyytensä keskelle ja julistaa jumalallisessa voimassa rauha teille. Ja tuo sinne Jumalan parantavan läsnäolon. Joulun aikaa kun ajatellaan, niin se paasto, jota meidän tulisi harjoittaa, ei suinkaan ole sitä, että me pidättäydymme suklaasta tai jätämme jonkun liharuoka-aterian väliin, vaan sitä, että me etsisimme ennen kaikkea mahdollisuutta tehdä toisille hyvää. Samalla tavalla kuin Jumala on tehnyt meille hyvää, antaessaan poikansa Kristuksen Jeesuksen Golgatan uhrityön kautta lunnaksi monien edestä. Niin että Raamattu kertoo meille, että Jumala sovitti maailman itse itsensä kanssa pojassaan Kristuksessa Jeesuksessa. Ja sen takia meilläkään ei ole enää mitään muuta tehtävää kuin pyytää ihmisiä, suostukaa sovitukseen, joka on jo valmiina. Suostukaa sellaisiksi ihmisiksi, jotka annatte Jeesuksen Kristuksen tulla kirkastusvuodelta oman elämänne laaksoon, sen tautivuoteen äärelle, jossa juuri sinä makaat, niin hän koskettaa sinua ja parantaa. Ja sä saat parantua tänä päivänä syntisairaudestasi, saat kokea jumalallista hyvyyttä. Mutta jotta me voidaan myöskin kristittyinä olla välittämässä tätä Isän rakkautta, niin meidän täytyy oppia luopumaan oikeudestamme, päättää itse, oikeudestamme vaalia omaa hyvinvointiamme ja asettaa toisen ihmisen hyvinvointi, asettaa Jumalan tahdon tekeminen kaiken edelle. Ja silloin me saadaan kokea myöskin sitä, että sen sijaan, että Jumala meidän elämässämme johdattaisi meidät tilanteeseen, jossa me oltaisiin ainoita koko korttelissa, jotka kärsii kurjuutta, kaikkien muiden viettäessä juhlia, niin todellisuudessa meidän omaan elämäämmekin tulee sellainen yltäkylläisyys, jonka keskellä me tajuamme, että tämä oikeanlainen paasto, josta Jesajan kirjan 58 luku puhuu, on todellisuudessa siunausten loppumaton lähde. Ja se tuo siunauksen jokaisen sellaisen elämään, joka lähtee tälle paaston tielle. Ja tämä paaston tie, josta Raamattu puhuu todellisuudessa, on sama tie, jota Jeesus Kristus nimittää ristin ottamisen tieksi. Ja hän sanoo meillekin tänä päivänä, että jos me tahdomme olla hänen opetuslapsiansa, niin meidän jokaisen tulee itse henkilökohtaisesti ottaa ristimme, eli aloittaa paastomme, ja sitten laulaa, että kiitetty olkoon hän, joka tulee Herran nimeen, niin me saamme nähdä, että hän ilmestyy meidänkin elämässämme kirkkaudessaan.